pihta. Kaikki on niin sittaa, että kai olisit FF märrää sillä. Turas! Kuitas? Sella maha. Minä turette talla. Minä turette talla. Mene sinne, mene sinne. Mä teen nullu tämmisellä lailla. Jätä rahule mind. Ära. I'm not solo, you hear? Care package incoming. Babuchki. Do you talk or Russia? Or Russia, Delta. Where are you from? Romania? Romania? Jättää rahulle mind.